Holly Jackson, Kiltin tytön murhaopas. Musta on ihan huippua, että nuorille on viime aikoina ilmestynyt vähän enemmän tällaisia kunnon dekkareita ja jännäreitä. Kiltonin pikkukaupungissa tapahtui 5 vuotta sitten koko yhteisöä järkyttänyt tapaus, kun Andy-niminen tyttö katosi. Tätä keissiä alettiin pitää melko varmana henkirikoksena, kun muutamaa päivää myöhemmin Andyn poikaystävä Sal löydettiin metsästä kuolleena ja kaikki viittasi itsemurhaan. Yhä 5 vuotta myöhemmin lähes kaikille on selvää, että Andy murhattiin ja Sal oli syyllinen, vaikka Andyn ruumista ei olekaan löytynyt. Murhan jälkimainingeissa kasvanut Pippa on kuitenkin eri mieltä. Hän alkaa kouluprojektissaan tutkia uudelleen 5 vuoden takaista tapausta ja haastatella asiaan liittyviä tahoja, aina poliisista Andyn ja Salin ystäviin ja perheen jäseniin. Avukseen Pippa saa murhasta syytetyn Salin veljen Ravin, joka haluaa puhdistaa veljensä maineen. Ravin intialaistaustainen perhe asuu edelleen Kiltonissa, vaikka on saanut kaupunkilaisten vihat niskoilleen. Tämä Pippa tekee varsin ammattimaista työtä tutkimuksissaan ja kirjassa on hyvin kuvattu haastattelujen kulkua ja epäiltyjen listan kasvamista. Monilla tuntuu olevan jotain salattavaa. Käy myös selväksi, että joku tai jotkut eivät ole lainkaan hyvillään tämän keissin uudelleen avaamisesta, sillä Pippa alkaa saada uhkausviestejä. Hiilostus käy rankemmaksi ja rankemmaksi, mitä lähemmäs totuutta Pippa ja Ravi pääsevät. Tämä oli erittäin laadukas murhamysteeri ja haluaisin lukea lisää Holly Jacksonilta. Ja mikä parasta, tämä kirja aloittaa trilogian, eli lisää mysteereitä on tulossa.